Tervetuloa Arskan keittiön jälleen keskiviikko. Ja omasti 2 kiloa kananpojan filepihvejä maustamattomia. Tässä on 15 kappaletta ja oli halpaa. 4 euroa kilo, omasti 2 kiloa, 8 euroa. Tässä on 15 piffiä. Eikä ihan pienen kokoisia olekaan. Ja nyt mä käytän tässä ihan, voisi mausteena käyttää broilerin maustetta. Tää on 100% lahjapitoisuus. Tämä on maustetta broilerin lihaa. Broilerin mauste laittaa, sit voisi laittaa paistin pannun, siihen tilkkaa öljyä, 6:lle levy tuli kuumaksi, per 1/2 minuutin käyttää sitä vähän ruskistaa. Sitten mä heitän selkeä tuonne fryeriin ja mä luulen, että semmonen 170 astetta fryerissa 10 minuuttia, niin piffit on valmiin. Niin palataan astiolle, katsotaan mitä mä oon polttanut niin sen jälkeen, kun mä oon ne kaikki tehnyt, mutta nyt mä rupeen vähän maustamaan niitä. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Arskan keittiöstä.